Sä katsot viini-tvtä, maailman seksikkäintä viinimediaa. Mä ajattelin nopeasti kuvaa tämmösen pikkuklipin. Mulla on 4 mielenkiintoista viiniä, mitä mitään yllätys ei löydy Suomesta. Aloitetaan. Ensimmäinen viini on Moritzin Blaufränkisch Itävallasta, Burgenlandista. Zoomaa tähän. Kameramies Ville tekee parhaitaan. Kokeillaan, mikälainen meininki on. Kyseisessä aika legendaarinen tuottaja. Hyvin kypsää hedelmää, semmoista aavistuksen rusinaista meininkiä tossa. Jotenkin tuntuu siltä, että nämä voi olla nämä rypäleet aika myöhään korjattu, että normaalisti on tottunut sieltä, että Blaufränkisch on aavistuksen freesimpää. Puhutaan kumminkin niin kuin Itävallasta tai mistä Etelä-Italiasta maistetaan. Mitä muuten hakee, missä on Raineri? Venäjä haen Raineri. Chances on vieläkin. Mission in action. Ne pitää hakea Raineri. Meidän uusi muovimaskotti. Tämä on erittäin täyteläinen itävaltalaiseksi punaviiniksi. Tämä viini putoaa vähän lyhyen. Tykkäisi nähdä enemmän hapokkuutta tässä kyseisessä viinissä. Ja mä luulen, että tämä on tosiaan 2006, eli tällä on jo muutama vuosi takana, mutta niin jotenkin tykkäisi itse nähdä semmoista hapokkuutta, koska mä näen, että niin, tästä puuttuu semmoista tiettyä ryhtiä, mikä se hapokkuus saattaisi tuoda. Liikutaan eteenpäin, ettei ihan liian kauan. Seuraava on Wachter Wieselin Bondenrieden Blaufränkisch 2008. Eli ollaan vieläkin Itävallassa, myöskin Burgenlandissa, tai itse asiassa Etelä-Burgenlandissa, niin kuin tämä kyseinen tuottaja sanoisi. Tässä on semmoinen erittäin nuori viinintekijä, 21-vuotias, joka dusaa tätä viiniä. Tonin puhelin soi. Erittäin paljon vihreämpi kuin äskeinen viini. Siinä on semmoista tiettyä marjasuutta, punaviinimarjoja. Aika intensiivinen, se voi olla, että just avattu pullo, niin se on aavistuksen vielä hyökkää nenää, mutta maistetaan. Huomattavasti kevyempi kuin äskeinen. Tässä on enemmän hapokkuutta. Tämä on paljon freesimpi tietyllä tapaa. Luulen, että tämä olisi ehkä niinku semmoiseen kevyempään nautiskeluun. Käsitekseni tämä on suhteellisen edullinen siellä paikassa, missä tätä myydään. Niin tämmöisen hyvin semmoisen arkiviinillä mun mielestä Blaufränkisch ei ole nyt varmaan monelle ihmiselle kovinkaan tuttu rypälelaikkeena, mutta tämä olisi aika semmoinen helposti lähestyttävä Blaufränkisch, koska ne saattaa olla nuorina tosi intensiivisiä, aika vaikeita, mutta tämä on aika miellyttävä jo näinkin nuorena. Siirrytään eteenpäin, rynnäkkömaistelu, sitten siirrytään Espanjaan, tämmöinen kuin Humilitat, Kataloniasta, Prioratosta, semmoinen kuin Frank Massad. Itse asiassa maisteltiin saman tuottajan, toi Mass Amour Rosé tuossa vähän aikaa sitten. Katsotaan mikä meininki tässä on. Tai itse asiassa Priorat on varmaan ainoa screwcap viini, mikä on ihan positiivista. Katsotaan mikä meininki on tässä viinissä. Päheet etiketti tässä on ainakin, niin kuin olisi Mass Amourissakin. Propsit siitä. Todella viehättävän enää. Tässä löytyy semmoista tiettyä niin kuin teelehtimeininkiä. Pientä yrttisyyttä, semmoista mukavaa freesiä hedelmää. Prioratossa pitkään mulla on ollut se ongelma, tai sanotaan, että se ongelma on ollut muille, mä vaan en ole pitänyt siitä, että ne on tosi intensiiviä, ne käyttää hirveästi tammea, mikä tässä viimeisessä ainakaan näin heti ei tule ilmi. Maistaa. Huomattavasti freesimpi ja kevyempi kuin periaatteessa Prioratot yleensä on. Siinä on mainio hapokkuus, joka tekee tästä varmaan todella mielenkiintoisen ruokaviinin. Tää on todella nuori prokkista, on hetkinen millosta on 2008. Mä tykkään tästä viinistä. Tässä on joku semmoinen herkullisuusfaktori. Mä luulen, että se on hapokkuus, joka tuo niinku veden kielelle ja tulee semmoinen fiilis, että haluaisi ottaa toisenkin lasin, mitä me nyt ei tehdä, koska ei ole aikaa. Siirrytään eteenpäin. Italiaan Cantine Lupo,
Primo Lupo Lazion alueelta, eli lähetä Roomaa. Tämä sai Viini Itali 2010 kunniamaininnan kyseisessä bileissä ja kartaa minkälainen meidän. Tämä on niiden ensimmäinen ja ainoa viini tällä hetkellä, joka on ulkona, ja se on 100% Merlot. Todella pistävä haju, siinä tulee semmoista paprikameininkiä, semmoista vihreätä paprikaa, jota tulee aika monesti Chilen tämmöisessä Cabernet Sauvignon Carmenere blendeissä, mikä täytyy myöntää, että ei ole oman enää ehkä miellyttävin. Mutta siellä taustalla on semmoista ihan miellyttävää marjaisuutta, mutta tosiaan mä luulen, että tällä hetkellä se on vaan pistään enää liikaa. Mä en tiedä, jos se siitä pari vuotta saisi hiottua pois, niin katoisiko silleen ja sieltä tulisi enemmän sitä hyvää tavaraa esiin, mutta maistetaan. Näistä viineistä mielenkiintoista kyllä, koska tässä on ollut aika tiukkoja punaviinialueita, niin tässä on ihan selkeästi kovin tanniinigrippi. Tämä on nuori viini. Selkeästi täällä on monta vuotta edessä. Mä luulen, että niinku 5 vuotta niin saattaisi oikeasti paljastaa sen, että minkälainen tulevaisuus tällä viinillä on. Mutta tällä hetkellä tämä on vähän omituinen, ei ihan putoa paikoille. Merlot, 100% Merlot ei ole meikäläisen ihan ultimate favorite. Mä tykkään, että se on aika vaikea laike handlaa silleen herkullisesti tavalla, mistä mä tykkään, mutta en mä tiedä, että voi olla, että tää on tosi nuori ja se ei vaan skulaa tällä hetkellä, mutta tässä oli nää viinit. Tällä kertaa ei mitään opittu, niin kuin Viin TV:ssä on tapana, mutta niin, että jos on mahdollista, jos jostain löydätte, niin ylipäätänsä näitä Blaufränkisch viinejä kannattaa maistella, ne on ihan mielenkiintoisia, se on skenenä semmonen, joka rullaa aika hyvin tällä hetkellä. Tää oli tosi mielenkiintoinen, herkullinen viini. Toivottavasti nähdään ehkä Suomessa se joku päivä lähitulevaisuudessa. Ei muuta kuin seuraavaan klippiin. Morjes!